No niin, tervetuloa tänne minun kotipihalle. Tuota, kävin S-Marketissa ostamasta energiajuomaa. Tämmöstä ostin. Go F2VD Energy Water Lime Orange Pineapple. Öh, maistoin tätä justiin ja on kyllä ihan hyvä. Tässä uusi maistatus. Tämä ainakin nimensä mukaisesti maistuu ainakin limelle ja appelsiinille. Tosta, eikö pineapple ole ananas? En mä tiedä, mutta minun mielestä se ei maistu siinä melkein ollenkaan. Mut suosittelen joitakin testata. Tää ihan hyvää tai kuitenkin on. Joten suosittelen, tai en suosittele, mutta jos joku haluaa, niin laittakaa mielipide, jos olette juonut joskus tätä, tai mitä itse olette mieltä, että minkälaista tämä teidän mielestä olisi. Käykää ihmeessä kokeilemassa, tämä on ainakin ihan hyvää minun mielestä. Ja ehdottakaa seuraavia videoita, mitä voisin tehdä, niin tulee sitten lisää kanavalle. Varmaan, olisiko jonkun 3-4 päivän päästä, mutta ehdottakaa jotain. Hei hei!